Карен хеймо журналын уйс номер туле элухо. Уденки номеранки тунти что это пку лехтасын пятой метай Айла Лиса Лаурила. Minulla on sellainen nyt uusi kirjoittaja ollut tässä tämän vuoden puolella, voi sanoa näin, vaikka me otimme yhteyttä jo toisiimme viime vuoden puolella, mutta tämmöinen Tarja-Riitta Lehtola, joka on paljon matkustellut siellä Vienan Karjalassa ja hänellä on omia sukujuuria siellä, niin hän on tämän kansijutun kirjoittanut tähän uusimpaan lehteen, jossa hän kertoo Venejärven kylästä. Se on oikein mukava juttu. Siellä on Santeri Lesosen perheestä on paljon kivoja kuvia ja haastatteluja. Ja sitten vähän vanhempaa Vienan Karjalan asiaa kertoo Pekka Vaara kirjoituksessaan, joka on itse asiassa semmoisen alkavan sarjan ensimmäinen osa, jossa on päähenkilönä Iivo Ahava. Jouni Kauhanen on kirjoittanut tällaisesta Aleksi Väisäsestä, joka oli Aleksi Nikolain poika Väisänen ja entinen Jefrimov, ja hän syntyi Kontokin pitäjän Kenttijärvellä 1898 vuonna. Ja tuli sitten Suomeen ja eli aika mielenkiintoisen elämän sitten täällä. Sitten olen itsekin kirjoitellut muutamia kirjallisuusarvosteluita. Täällä Suomessa julkaistiin alkuvuodesta tollainen mielenkiintoinen kirja, kun Karjalan kieliset rajalla. Se on Pekka Suutarin, Itä-Suomen yliopiston professorin Pekka Suutarin toimittama, mutta siinä on useita tutkijoita kirjoittanut erilaisia tekstejä liittyen karjalaisuuteen. Toinen sellainen kirja, minkä arvostelin, on uskontoa käsittelevä kirja. Se kertoo siitä, että miten ihmiset kokevat uskonnon. Täällä kun on tämä kuva tämän Värttinä-yhtyeestä, joka on ihan maailman kuulu ja esiintynyt siellä Petroskoissakin, muun muassa karjalaisilla laulujuhlilla oli mukana taannoin, niin Pekka Suutari itse, tämä kirjan toimittaja, kertoo tästä Suomessa olleesta ja Suomessa kehittyneestä karjalaisesta musiikista. Nykykarjalaisia muusikoita ovat sitten Värttinät ja Loimolan Voima nyt tuoreempana ja Suistamon Sähkö on uusia suomalaisia karjalaista musiikkia esittäviä yhtyeitä, mutta tässä jutussa tai siinä kirjassa kerrotaan myös Mylläreistä ja Talvisovat yhtyeestä ja Sattumasta. Sitten mennäänkin tänne meidän tavallisiin uutisiin. Kerrotaan muun muassa, että täällä Suomessa Valamon luostarissa on nyt kesällä ja vähän pitempäänkin esillä näitä Laatokan Valamon alueella maalattuja maalauksia, jotka kuvaavat Laatokan Valamoa joskus 1800-1900-luvun vaihteessa. Siellä on tuo kuva, mitä näytin, niin on Piotr Balasovin maalaus sieltä, joka kertoo Aleksanteri II:n vierailusta Laatokan Valamossa vuonna 1858. No vielä haluan mainita, että täällä uutisissa kerrotaan Hanne-Riina Moisseisesta. Hän on sarjakuvapiirtäjä, joka taannoin esiteltiin muutama vuosi sitten tässä Karjalan heimo lehdessäkin. Hänen sukujuurensa ovat siellä Repolan alueella. Hänen isoisänsä vanhemmat Yrjö ja Helena Moisseinen tulivat Suomeen Repolasta kevättalvella 1922. Ja tämä isoisä Johannes syntyi Kyminlinnan pakolaisleirille. Ja niin on sitten jälkipolven edustajasta tullut sarjakuvataiteilija, jonka teoksia on käännetty monille kielille ja nyt hänet palkittiin tämmöisellä puupäähatulla. Pienellä uutisella muistan sitäkin, että Veikko Pällisen syntymästä on tasan 100 vuotta kulunut. Sivistysseuran puheenjohtaja Eeva-Kaisa Linna kertoo tästä yhteistyöstä, mitä tehdään suomalais-venäläisessä kulttuurifoorumissa. Sitäkin hän on nyt järjestetty jo viime vuonna ja tänä vuonna samoin tehdään niin etänä, mutta pidetään niitä kontakteja yllä.